No niin, morjesta. Ajattelin sä nyt täyttää lyhyen video vielä. Just ennen kuin lähdetään, nyt kello on 8:30 tässä jo aamulla ja ollaan lähdössä kisapaikalle tuossa varmaan tunnin sisällä viimeistään. Ja oma suoritus, kisat alkaa 10:00, mutta oma suoritus varmaan alkaa sen jälkeen vielä tunti sen jälkeen, kun ollaan kisapaikalla oltu, koska ne tekee muut sarjat ensin naiset. Ja mä naiset ja me ollaan miesten ensimmäinen sarja sitten, naisten painoluokat ja naisten avoin sarja ja masters ja sitten tehdään me. Aamupalaa syytössä puoli tuntia tunti sitten. Perussetillä mentiin aina aamupala aikaa, kun yönsä nukuttaa tosi hyvin, irrallit nukutti hyvin, mutta nyt niin aamupalan jälkeen ehkä alkaa pieni semmonen jännitys tulemaan. Mutta ihan hyvänlainen, sen tietää, kun se on oppinut niin kuin tavallaan, kun tein sitä jännityksestä ihan toisenkin videon, niin se on tavallaan oppinut niin käsittelemään sen jännityksen sillä, että ei se niin sillä haittaa missään nimessä, että sen tietää, että se tulee ja sitten vaan hyväksyy sen ja ajattelee, että se on niin osa täällä ja se on niin oikeastaan paras, minkä Raimo oikeastaan mulle on opettanut, niin hyväksy vaan, että sanoo, että se on niinku osa tällä ja se kuuluu tähän suoritukseen, niin ei se niinku mitään sit sinänsä niinku ongelmaa. Ja sitten ennen kaikkea pysyy vaan niinku rauhallisena ja sitten syttyy sille hetkellä, kun pitää syttyä, niin ja luottaa siihen omaan tekemiseen. Ei niinku, eihän tässä niinku muuta niinku voi tehdä, mutta tosi hyvä fiilis. Ennen kaikkea se, niinku, se niinku ennen kisoja mietittäisi, että 12 tuntia kestää kisaa, varmasti vähän reilu, pitkä päivä tulossa, kun nyt jouduttiin tiivistämään tosiaan yhteen päivään nämä karsintalajit, kun alun perin piti olla 2 päiväiset kisat, no karsintapäivät 2 päiväiset, mutta nyt kun myrsky täällä on niin karsittiin yhteen päivään tämä, niin se tavallaan pitkä päivä tulossa, se ei itse sinänsä haittaa, mutta tärkeintä on, että nesteyttä ja juo kunnolla, mutta sitä olin sanomassa alun perin, että tavallaan että se niin toivoo, että tavallaan haluaa kisata, mutta tavallaan, että olisipa tämä niin ohi, että näkisi sen 13 tunnin, 14 tunnin päähän, että mikä se lopputulos on, että kun itsellä on se tavoite päässä sinne top 10 finaaliin, niin tavallaan toivoo, että olisipa se vaan niin ohi, että niin näkisi sen tuloksen jo. Mutta se pitää mennä niin ennen kaikkea laji kerrallaan, eikä antaa miettiä seuraavia lajia ennen kuin ollaan tehty ensimmäinen laji, että ensin tehdään se viikinki ja keskitytään siihen ja sitten mietitään farmareita seuraavana, että ei antaa miettiä se seuraavaa ennen kuin ollaan tehty edes edellistäkin, että sillä hommalla. Mutta semmoinen lyhyt niin tähän fiilikset ennen kisoja, niin kello tosiaan 8:30 paikallista aikaa ja hyvä fiilis. Ja YouTubeen tulee sitten kanssa videoita ja on kuvattu reissullakin videoita tuossa niin kamerallakin, mutta nyt en tällainen puhelimella, kun mulla ei läppäriä mukana. Niin ei mitään. Ja sen päällä haluan sanoa loppuun, että tosi paljon kiitoksia kaikille tsempeistä. Tosi paljon tullut viestejä ja kannustuksia ja tälleen, että se on niin tosi, tosi mahtavaa nähdä, että porukka niin haluaa kannustaa ja niin oikeasti niinkö sillä tavalla niinkö. No niin, nyt ei saa mennä liian tunteelliseksi, mutta ei mitään. Nyt aletaan sää vielä vaihtaa kohta vaatetta päälle ja sää on hyvä, 24 varmaan tuossa lämmintä pihalla ja ei mitään. Jes, kiitoksia.